Golf.tv ja ollaan Pikkalan kentällä. Mira Kaslija, Susanna Ruotsalainen. Ystävyykset jo diilistä vuodelta 2010. Teillä on hyvä suhde keskenänne. Tutustuttiin siis diilissä 2010 ja nyt ollaan golfkentällä. Täälläkin sujuu. Mira Kaslija, aloitetaan sinusta. Minkälainen suhde sinulla on golfiin? Sanoit, että olet pelannut 15 vuotta, mutta melkoisen vähän vielä kuitenkin. Joo, mulla on varmaan sellainen viharakkaussuhde tähän lajiin. Tämä on ärsyttävän vaikeaa, mutta tämä on liian ihanaa myöskin, niin täysin heivattavaksi. Eli sinulla olet kiinteistöalalla ja mainitsit tuossa äsken, että tämä on sikäli kiva laji, että kännykät pois. Saa viettää omaa aikaa, kuinka tärkeää se on tai mitä on, mikä merkitys sillä on? No sillä on itse asiassa suuri merkitys, varsinkin nykypäivänä, koska mä roikun siinä kännykässä jatkuvasti ja sitten... toki kun mulla ei ole varsinaisesti omaa aikaa, mulla on suht pienet lapset ja mä haluan niille antaa sit sen vapaa-ajan, niin sit se pari tuntia, 9 reikää, niin se on sellainen, minkä mä ehdin käyttää, niin se on mun oma aika. Olette molemmat entisiä huippu-urheilijoita, Susanna, laji oli lentopallo ja sinulla pyöräily, luistelukin. Mm-hmm. Kuinka kilpailuhenkinen on Susanna Ruotsalainen golfkentällä? Mira ilme varmaan kertoo. Niin kuin Mira sanoi, niin tämä on ihana laji, kun tulee niitä onnistumisia, niin se on ihan valtava hieno tunne, mutta sitten niitä epäonnistumisia, varsinkin näin alkuvaiheessa, tulee paljon enemmän kuin niitä onnistumisia, niin se on äärimmäisen ärsyttävää. Mutta mä oon ottanut sen silleen, että vaan tämmöisenä perfektionistina, että tämä tavallaan kasvattaa mua, että tekee mulle hyvää mun tämmöiselle, mikä tämä nyt on, perfektionismille. Että mä ruoskin itteni ihan hirveästi. Tää tekee musta ehkä rauhallisemman ihmisen. Sä oot pelannut kuitenkin vasta muutaman kierroksen takana vähän, mutta kova harjoittelija ja näkyy, että into on piukassa. Minne sä haluat golfissa päästä? No mä oon semmonen, kun mä oon päättänyt, niin mä kyllä pysyn päätöksessä, niin mä oon päättänyt tulla tässä hyväksi. Koska mä kuitenkin koen tämmöisen vanhana urheilijana, että mulla on niinku ihan potentiaalia tähän lajiin. Ja tämä meidän pituuskaan ei ole haitaksi tässä, sit kun lyönti osuu kohilleen, mutta nyt mä oon päättänyt panostaa, että se 10 tai 3 kierrosta kesässä ei ihan riitä, että kyllä mä meinaan nyt koko kesän yrittää viettää viheriöllä, että meinaan treenata kovasti ja kyllä tämä on nyt mun tulevaisuuden laji. Mira Kaslija, mitä sinulla? Mulla on vähän erilaiset tavoitteet, mä annan selkeästi armoa itselleni enemmän tässä teknisissä suorittamisessa, mutta mulle on tärkeintä, että mä pääsisin mahdollisimman monta kertaa hyvän lajin ja ulkoilun pariin ja saisin niitä sellaisia hetkiä itselleni ja urheilulle. Se on tietenkin sujuva peli, olisi hyvä, mutta ei mua niinku harmita nostaa palloa, jos menee yli 10 lyöntiin. Miten kiinteistöasuntoalalla oletko löytänyt bisnesyhteyksiä golfkentällä? Oletko rakennellut golfissa sellaisia yhteyksiä? Siis kyllähän golfkentällä voi tavata tosi mielenkiintoisia ihmisiä ja bisnesihmisiä on paljon liikenteessä. Ja sitten mulla on myöskin myynnissä taloja, jotka on golfkentän lähellä tai ihan jopa rajoittuu yksikin talo, niin tontti golfkenttään. Että se olisi asuntoa etsimässä. Pikkalasta voisi hyvinkin etsiä. Täällä on Suomen suurin golfresortti. Niin. Ja tuossa on upeinen, kun siitä mulla on siis Porvoo golfi. Se on myöskin tiedän hieno paikka. Kenttään rajoittuu yksi, jonka hain juuri myyntiin. Näin. Viimeinen kysymys. Kun nyt puhutaan naisten golfista, siitä naisia pitäisi saada lisää, naisia vain 30% tai 100%, eli kohtuuttoman vähän, niin Teillä on hullu hauska ryhmä, joka viittyy täällä, mutta minkälaisia ajatuksia voisi naisia saada lisää golfkentille? Mitä onko golf sitä, mitä se voi olla ja miten sitä voisi kehittää? No mä veikkaan, että se ehkä paras, koska tää on kyllä niistä vaikeimmista lajeista, mitä on, mitä mä oon kokeillut. Ja mä oon kokeillut paljon eri lajeja, niin se, että sä lähet tänne, siinä on niin hirveet ennakko, sitä on pidetty semmoisena hienona lajina ja tänne tuleminen yksi on varmasti vaikeaa. Niin tämmöisellä ryhmällä niin kuin meillä, niin ottaa ne naisporukoita. Siis tämmöisellä porukalla ja siitä lähtee. Ja siitä voi sitten lähteä niin kuin näitä, jotkut haluaa vaan sen hauskanpidon takia, mutta jotkut haluaa sitten alkaa niin kuin tosissaankin oppimaan sitä. Niin,
ei muuta kuin naisryhmät niin kuin kasaa ja hauskuuden kautta, ja sieltä voi tulla sitten, jokainen voi sen jälkeen asetella omat tavoitteet. Ja tämä on siinä myös hyvä, kun voi eri tasoisetkin pelaa samassa ryhmässä kuitenkin. Ja sitten se hauskuus ja sellainen tietty helppous. Että ei tarvitse olla ihan superhyvä pelatakseen niin kuin pelkästään, vaan se tie ja matka ylipäänsä niin golfin parissa on mielenkiintoinen. Niin, tätä pidetään varmaan sellainen vähän totisena lajina, ja mullehan tämä ehkä varmaan vähän sitä onkin, mutta kyllä tämä pitää hauskuuden kautta, että tämä voi myös olla tosi hauskaa. Ja miettikää missä miljöössä, niin kyllähän tämä upea laji. Ura edessä. Oikein paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja menestystä bisneksiin ja golfkentällä. Kiitos paljon. Kamera käy, olkaa hyvä. Aloitetaan. Hyvä intro. No niin, tuottaja, no niin. Tästä oma touhutyppäni tässä. Pitäisi varmaan käyttäytyä. No niin. Tästä lähtee golf.tv sen jälkeen, kun Mira Kaslin ja Susanna Ruotsalainen saavat nuo... Koittaa nyt toimittajakin ryhdistäytyä siis. No niin. Nämä on niitä hyviä otteja, mikä kun menee lopputeksti, niin... Making off. Se on iän tuomia ongelmia. Pitäis tuntua lavoissa ja trapetsilihaksissa. Ei kun ranteessa. No sit se on liian leveä se. Sit pitää vähän nöyrtyä. Se on teille kyllä haastavaa. Mä tiedän. Mikä sana toi oli? Niin. Ei oo. Noin. Ja sit rauhallisesti pois vaihdatte käsiä.